Mä en yhtään tiedä, että... Yhtään en tiedä, hei, että... Mikä... Mille kanavalle tää tänään lähettää? Katotaan nyt. Ei oo käsitystä, ei tullut katsoa. Nyt mä lähden hoitamaan yhden homman. Pasi ei pysty soittamaan. Tosin en mä kyllä puhelinta kauheasti käytä. On se nyt mulla mukana. Autossa se yleensä on mulla mukana, mutta... Mutta en mä yleensä puhelimeen vastaile. Sähköpostia mä yleensä lueskelen. Siellä oli... Joku oli lähetellyt mulle, että jos tuo kahvipaketin... Nyt on vähän nää tällaiset tilanteet, että... On paikka niin semmonen, että ei voi ulkopuolisia hirveästi laskea. Siellä on aika monta keskeneräistä hommaa ja... Siellä pitäisi siivota ja... Tässä on nämä syöpähoidot ollut nyt vuoden mulla. 1,5 vuotta on ollut aiheena. Ei ole hirveästi ollut voimia siirrellä tavaroita, sit on vaan kannettu sitä tavaraa tonne. Ja mä en hirveästi viitti ottaa riskiä, että joku saa jonkun sähköiskun tai jotain... Jotain kaatuu jonkun päälle, kun en mä tiedä osataanko käyttäytyä. Tai siis käyttäytyä osataan, mutta osataanko niin kuin olla varovaisia. Kun ihmisiä on niin monennäköisiä. No ei sieltä nyt sähköiskuun pääse saamaan, mutta... Tai pystyy, siellä on katossa yksi No esimerkkinä voisin sanoa, että siellä on yksi lampun kanta katossa kiinni, mistä puuttuu lamppu ja kupu. Et jos joku nyt sitten sinne sormensa plättää, niin kyllähän siitä tälli tulee. En ota riskiä. Mä itse osaan elää tollasessa ympäristössä. Kyllä ei ole mitään hätää. Ei ole mitään hätää eikä ongelmaa. Mutta kaikki ei osaa ja mä en jaksa koko aika vahtia, että meneekö ok vai ei. Eikä mulla se toinenkaan huone, niin se on se mitä siivota ja järjestellä. Niin valitettavasti nyt se ei ole mahdollista. Nyt se ei ole mahdollista, valitettavasti. Joo. Käydään tuossa pikaisesti kylillä ja ja näin. Onks tää vähän niinku vinossa tää, että käännetään se suoraan, että se on silleen hyvää päivää. M-kirjain. M-kirjain on siellä taas mukavasti menossa mukana. Mikäs täällä nyt sitten pailee? Joo, firman hommia ollaan menossa tekemään. Täytyy hoitaa yksi juttu tossa. Täytyy käydä hoitamassa yksi juttu tossa. On syytä käydä.
hoitamassa. Se on syksy näköjään edistynyt jo. Ei siellä ole enää montaa lehteä tuolla. Tuolla puissa. Tänään olisi muuten sitten lähetys. Tänään alkaa lähetys jo aikaisin, kello 17.00. Meillä on vieraita ja tänään olisi tarkoitus puhella vähän tuosta autolla ja vaunulla matkustamisesta eri maihin. Ja meillä on tää televisiostakin tuttu pariskunta vieraana, mitkä on kyllä ansioikkaasti hoitanut matkailut pitkin Euroopan maita ja antanut matkavinkkejä, ja ennen kaikkea me, ketkä ei ole päästy siihen paikkoihin, niin on saatu nautia näistä maisemista, ja se on oikeasti tosi hienoa. Tosi hienoa. Katsotaan, mitä sieltä infoa sitten löytyy. Mä oon nyt vähän sen verran siivonut sitä studiota, että siinä on sohva vapaa ja pöydältä pitää vielä vähän nostella tavaroita pois, niin sitten homma käy ja skulaa. Tulee videon kanssa sitten tämä lähetys. Ja suottaapi olla, että sen jälkeen tulee sitten Pasiradion tämän jakson päätöslähetys taas vaihteeksi. Mitäs diiseli maksaa APC:llä? Onpas taas törkyhinta. 1,749. Ihan kauheita rosmousta. Kyllä tää Suomi on sitten huono maa, kun täällä kaikesta rosvotaan. On se niin synkkää. On se niin synkkää tää Suomen maa. Kansa voi huonosti ja työnteko ei kannata ja kaikki on niinku rempallaan. Tuollakin on rempallaan. Tuolla ei vapaa-ajan tarviketalossa, niin siellä ei niinku arvot on sitä, että ei oteta mitään vastuuta eikä pidetä sopimuksista kiinni. Ne arvot. Arvot esiin. Jännä juttu muuten oikeesti tossa kattelin terapeutti Villeä, että siis eduskunnasta. Ja hän on Krista Kiurun vetämässä sosiaali- ja terveysvaliokunnassa, niin terapeutti Ville oli sanonut, että sairain työn ympäristö, missä hän on ikinä ollut. Joo, mä voin vaan niinku kuvitella sitä, että ne vaan runnoo omia näkemyksiä. Mä en tiedä, vittu, vetääkö ne sieniä siellä vai mitä ne tekee. Onko tää poliisi? Ei ollut poliisi. Onko poliisimoottoripyörät muuten lävinnyt näin syksyn myötä pois? Vai mitenkä? Mut joka tapauksessa niin terävää tekstiä silleen, kun ajatellaan, että sairain työympäristö ikinä. Joo.
aika surullista silleen. Mä en tiedä, miten toi demaritkin oikeesti, miten siellä niinku pääsee valtaan jotkut kristakiulut illumaan ja... Ja Sanna Marinit ja... Näin. Itse mä näkisin kyllä, mitä siis enhän mä mikään ihmistuntija ole, mutta tota, joku Antti Lindénkin, niin kyllähän se vaikuttaa ihan särmäjätkältä. Mä uskon, että se ei ole vielä mikään patologinen valettelija. Krista Kiurun puheisiin, kun ei ole niin oikein luottamista, ainakaan minä en luota, mitä se kertoo. Se nähtiin tuossa korona-aikana. Ja ihan samaa kategoriaa kuuluu tää. Hitto, kun en jätti vienyt muista. Ei muista niitä nimiä. Huomenta, Josef. Mukavaa, että olet kanssamme. Tämä on kiire. Mersulla on kiire. Pemarilla oli kiire. Kamala kiire. Mut juu, siis mikä tää oli tää muija? Ohisalo. Kyllä siinä täytyy sanoa, että tota... On kyllä hirveen tota... Sellaista kauheata politiikkaa. Joo, Josef, kaikki oikealla asialla olevat uskovaiset, ne on jees, mutta muista Jeesuksen sanoja, että varokaa vääriä profeettoja, hedelmistään puu tunnetaan. Ja niitä on oikeasti aika paljon täällä. Että tota, lähtisi itse siitä liikenteeseen, että täällä on jonkun verran niitä vääriä profeettoja liikenteessä. Mä nyt lähden näistä kymmenestä käskystä ja näistä. Muuten sekin oikeesti, että he takovat miekkansa, mitkä ne nyt takovat, eivätkä enää opettele sotimaan. Eli sotiminenkin ja ylipäätään sotilaana toimiminen on Raamatun periaatteiden vastasta. Tai näin minä sen asian tulkitsen. Mut sit taas toisaalta siellä sanotaan, että antakaa keisarille mikä keisarin on ja näin, että onhan siellä paljon elämän ohjeita. Sananlaskut on muuten hieno kirja. En tiedä, mitä mieltä Josef on siitä. Siellä on kyllä oikeasti hyviä ohjeita ihmisille, kun vaan osaisi noudattaa niitä. Hieno saappi. Toivottavasti tuli laadukkaalla kuvalla sinne teille tämä saappi. Niitäkään ei enää uusia tule. Nyt me lähdetään tänne päin. Yritetään mennä silleen niinku... suorinta reittiä tällä kertaa. Nyt on puhtaasta bisnesmatkasta eikä mistään rentoutumisajosta.
Oi, oi. Niin, miettikääs muuten se Krista Kiurukin sanoi, että siitä on lähdettävä, että tähän on tultu. Tai sitten, että... Että viikko se on ensi viikollakin. Ja palaa tähän ensi viikolla. Voi vitsi, mikä poliitikko oikeesti. Ja jengi äänestää SDP:tä. Se on niinku... mielenkiintoinen juttu, jos silleen aattelee. Mutta siellä puhutaan myöskin näistä turhan puhujista ja valehtelijoista. Älä valehtele. Eivät peri Jumalan valtakuntaa. Siellä myös sanotaan, että usko ei ole joka miehen. Että suuri joukko kulkee laveasta portista, kun pitäisi siitä kapeasta portista yrittää kulkea. Että onhan se vähän tälleen. Ja niin se muuten tulee oikeasti olemaan, että tässä saattaa ihan lähitulevaisuudessa niin saattaa ihmisille ilmestyä suuria yllätyksiä näissä asioissa. Yksi hyvä merkki on se, että sitten kun kaikki maailmassa huutaa rauha ja turvallisuus, niin siinä samassa äkillinen tuhoon kohtaava heitä. Ja silloin alkaa suuri Herran vihan päivä. Mutta myös usko ilman tekoja on kuollut. Eli jos pyydät vaan syntis anteeksi ja jatkat syntiekemistä, niin se on nimenomaan just sitä usko ilman tekoja on kuollut. Totta kai me ollaan vajavaisia ja jokainen ihminen syntiä tekee, mutta kyllä se niin kuin pitäisi sydämessä olla. Ja kyllä mä sanon ihan suoraan, että minä en elä silleen niin kuin minä opetan. Että, mutta haluan nyt tuoda näitä asioita esiin, koska mun mielestä nämä on tärkeitä kuitenkin. Ei ole koskaan pahitteeksi ottaa asioista selvää. Peukeutin peräänkin. Leijonan perään. Jouduttiin parkkiin. Leijona auto. Cupra. Ihme auto tuli tuohon vielä. Cupra. Mä en edes tiedä minkä merkkinen toi on. Se on kai sähköauto, kun ei ole pakoputki. Tuossa on ihan outo logo, mä en ole ikinä nähnytkään tuollaista. No, kaiken näköisiä kiinalaisia, tää mikä tässä nyt on, tää kääntyy tuonne toiseen suuntaan. No ei noita nyt sattuneesta syystä tuu seurailtua kauheasti noita Noita kaikkia uusia sähköautojuttuja. Siis kyllähän me nyt tietysti lehtiä lueskelee ja nettimainoksiakin tietysti pitäisi tulla, mutta en mä tiedä, tollasesta mä en oo kuullut. Tai voi olla, että on kuullut, mutta kun ei aihe kiinnosta niin kauheasti, niin voi olla, että on mennyt sivu korvienkin sitten, että se on vähän tällaista.
Ai Seatin, siis toi ei ollut kiinalainen vai? Se on varmaan vaan kasattu sen, eikö ne siellähän nykyään kasataan kaikki. Miettikääs oikeesti muuten tässä, kun Venäjä ja Pohjois-Korea ja Kiina pistää hynttyyt yhteen kohta, kun amerikkalaiset on siellä Välimeren tienoilla nyt, ja ne on vastakkain, niin siitähän voi syntyä vaikka minkä näköinen ystävyystanssi, mikä voi laajeta maailmanlaajuiseksi makareenaksi. Miettikää sitä, hei. Mikähän mä jättäisin auton? Täällä on vaarallinen kävellä, kun toikin lähtee tosta. Nää on oikeesti tässä, kun ei tässä oikeesti nää annetaan sille tilaa tässä näin. Ei se tietä tuu se mammeli. No, älä sitten tule. Mä vilautin sille pitkiin, mä ajattelin, että sä olisit voinut siitä lähteä, mutta mä olisin nimittäin saanut tän siihen parkkiin helposti, mutta siitä lähtee. Se miettii vieläkin sitä huomista päivää siitä. Tuolla on. Se on muistaakseni ilmapaikka. Tossa olisi paikka. Tohon mä tän pläjäytän. Voin ajaa suoraan tosta läpi. Tää on hyvä paikka tähän näin. Sitten pääsee hoitamaan niitä firman asioita. Jätetään siihen. Firman asioita hoitamaan. Noin. Toi tonne. Onko siinä nyt kaikki? Otetaas nyt sitten tää. Nyt tää vaihto. Ei voi mitään tietenkään vaihtanut. Ei se mitään vaihtanut. Lähdetään menemään. Lähdetään katsomaan vähän mitä täältä löytyy. Mitä täältä löytyy? Onko tää tarkoitettu niinku sille, että tästä välistä pitäisi kulkea? Vai miten tää pitäisi? Niinku. Onko mun kaikki? Kaikki on. Kaikki on. Mikä toi on? Siinä on joku pikku pullo. Sitten mä lähden kuulkaas tänne näin. Hoitaa näitä firman asioita. Firman asioita. Niitä täytyy välillä aina hoidella. Ahaa, tää on 11 asti auki nykyään. Hyvä. Hyvä homma. Mennään tänne hoitaa tosiaan firman asioita. Se on ihan jees. Tänne päin lähdetään käppäilemään. Mut hei, kiitoksia seurasta ja mukavaa, että olitte noin runsas lukuisesti ja paikalla. Katsotaan taas jatkoa.